No, hyvää huomenta Wizardiumien naisten kaataja. Mä eilen vähän kattelin, kun sä olit tuolla Jetin Poitsun kanssa kimpoissa ja se sanoi, että jotain naisten kaataja sanoi, että hyvä naisten kaataja. Tai onko naisten kaataja täällä? Ja mä olin, että täällä mä olen. Se puhukin sulle. Ennen kuin kysyt, että kuinka monta naista sä oot kaatanut, niin mä oon aika iso kokoinen. Kyllä mä niitä taklaan. Kyllä mä niitä saan alas taklaamalla. Montako metriä kebappia meinaat syödä? Kilometrin verran. Siis vittu kaiken. Se ei ole kysymys, että otatko sinä kebabin, vaan millaisen kebabin haluat, vaan kuinka paljon teillä on kebabia. No näin päin. Ei tarvitse lähteä käyttelemään mitään, ei ole niin pitkä matka. Tehkää mitä teette, ihan sama vittu. Yritä tässä nyt sit vittu organisoida jotain. Iskevä tähti on vähän huonossa hapessa. Okei. Morjesta pastori, ihanasta iltaa. Joo, Joona ja Andy tulee perästä. Konsepti kiinnostaa todella kovaa, mutta... Mä ainakin halusin nähdä ne haluatko tietää jo mieti puolitoista vapaa lonkeroa, ihan se sokerimäärä jo niinku pelkästään niistä. Se niinku... Mitä vielä pelottaa se vittu enemmän niinku tulevien päivien kannalta, kun... Kaljanakin se ontajalla, ja pakko lonkerolla opettaa. Niin, ota välikaljalla. Tai sitten voidaan myös tehdä sillä, että jokaisessa ostajalla on litra viinaa, litra jaffua. Aivan. Toihan kuulostaakin ihan saatanasti paremmalta ja helpommalta suoritukselta muuten, joo. Hyvä, miksi me heti tajuttu tuota? Litra appelsiinimehua ja litra vodka sinne. Se on yksi onttaja, menee. Meinaaks te, että se kone on niin täynnä lähtöpäivää, että ette haluatte jättää mut ihan tänne? Vittu meillä on... Hoito. Chatti sanoi, että tää on ihan helppo. 36 lonkkua tissattelee helposti. Kyllä, ja mä tiedän, että tää chatti on täynnä ammattijuoppoja, niin sehän on ihan oikeasti normi tiistain puolelle chatista. Mutta kun meikäläinenkin kun dokaa, niin se on sit kuitenkin yleensä se on se muutama bissa tai muuta, ja sit se on niinku gin tonickia tai viskiä. Joo. Joo, kyllä sitä niinku... Oot Haimaassa vaan varmaan viimeksi vetänyt semmosia niinku kunnon kaljajurrikännejä. Henkakaan korkattu ensimmäiset leot kello 11.30. Niitä sit menee siitä päiväaikaan kanssa aika tuhti määrä, jos on niinku kaljanottopäivä. Niin. No sulla on aikaa vielä päättää. On ja niin. Joo, ei se nyt Siis Mä rupesin oikeesti taittuun tähän ideaan pikkasen siltäkin kannelta, että vittu jos me saatais vaikka Jetiltä yksi semmonen saapas villalle. Tai jostain hoidettua muovinen tai lasinen semmonen samanlainen saapas, niin mä voisin sen kyllä ehkä tuolla villalla oikeesti suorittaakin. Koska tässä se on aika vitun pitkä päivä, kun tässä jouduttais olemaan. Niin. Se paitsi nyt näyttää muutenkin siltä, että... Hetkinen. Tää oli oikeesti joku raittiusseura kokous. Otettiin se 4 pulloa vettä. Käydäänkö tänne syömään? Olis tää oikeesti joku raittiusseura kokous? Täytyy käydä pyytää lasia jääbala. Tää muuten toimi. Kelpaais kyllä tommonen viikon 2 rännireissu. No siis pakko myöntää, että onhan tää ihan hauskaa. Mäkin on just ollut niinku 11 tai 10 kuukauden maailman ympäri matkalla ja voi sanoa, että on tankki niinku ihan pikkusen tyhjä kaikesta striimaamisesta ja videoiden tekemisestä ja kaikesta. Kyllä tää tekee aika hyvää kyllä niinku tommosen reissun jälkeen. Tänne vaan kunnolla. Tulla vaan fugeen vähän ränneille. Pitää hauskaa. Tää on ollut aika yksinkertainen reissu meille. Tää saa tosta niinku juomista. Juomista ja syömistä ja rentoa päivänviettoa. Hirveen pitkään saada, mutta saadaan kuitenkin. Vamos! Vamos! Kiitoksia. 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 Suuri kiitos. Kiitos paljon. Maistuko ruoka? Maistuu. Joka kerta. Kiitos. Moi moi. Kiitos.
Sä olet meidän kartturi. Mihin suuntaan, kapteeni? Ootas nyt kun mä rupen navigoimaan tässä pieni hetki. Vittu siis ihan oikeesti, mulla on pohkeet kanssa niin juntturassa. Tai kun jalkahieronta tänään tuolla viitsille ei olisi yhtään huono idea. Mä voin olla sun taimaalainen hieroja. Mä osaan vaan sen 3. No otaks sä sen saman tien? Se onnellinen osuus. Niin se happy ending on. Olen harjoitellut itselläni kovasti. Siis taas tuntuu toi auringosta, toi oikein poraava aurinko. Joo, kyllä se tuntuu. Ei, et sä enää oo niin pahasti punainen. Oho, vittu sun pää, holy fuck, mitä vittu. Nyt tässä varjossa näkyy niinku selvästi. Mitä helvettiä? No kato aurinko. Niin no en mä tiedä miten toi kameraa näkyy. Käydään hakee joku ämpäri tai aurinkovoidetta ja dipataan sut sinne. Mä laitoin aurinkorasvaa. Täytyy varmaan oikeesti sitä aftersunia fikseliä alkaa miettiä. Joo, after sunny, after burni. Joo, kyllä sä tarvit nyt vähän niinku jokaista joo, selvä. Epäonnistuu. Näinhän se on. Näinhän se on. Se on aina, ei oo kuin yksi. Mut jos onkin 2. Ykkönen. No joku voittaa aina. Muistatte, kuka sanoi näin? Petteri, Nyt ei olla vastata. en muista. Räikkönen. Räikkönen se oli. Vai ne kädet? Se on totta. Ykkönen. Ja sit ei mitään. Se on näin. Se on näin. Se on näin. Pojat lähtee. Vain voitto merkitsee. Me lähdetään reenaamaan. Meillä on salitunti alkaa ihan just. Ollaan kuntokuurilta. Toi on Monnin maksama taideteos toi. Irokäsi mies tosta. Se on Sam Pepper, kickstreamaaja. Kato! Siinä se on vieläkin. Hauska. Tommonen läskipähän se on. Vittu onks tuolla Shybakka? Monnille kuva tosta. Täällä on Shybakkaa, Darth Vaderia, Sam Pepperia. Melkoinen No aika hyvin on rahat käytetty, jos se vieläkin on tässä. No, se on jäänyt elämään. Kyllä. Andy heräs. Oho. Ootaspa se kuva. 15.07. Mitä me ollaan mieltä tästä? Katsotaan, onks tää... Siinä on vähän tämmöstä vähän peitettyä näkyykö tää kuin hyvin? Kyllä se varmaan ihan siedettävästi. Aika... On se ihan hengessä. Minkä näköinen? No ei se niin paha oo ainakaan tässä kuvassa. Ei, on se paljon paremman näköinen kuin eilen. No on se tsempannut tosiaan selvästikin. Se on käynyt meikkaamassa sen. Joo. Iltaa, niin tässä detailit. Heinäkuun 2. päivä, keskiviikko. Kello 12-5, ravintola Route 66, Vanha kaupunki Tallinna. Ihan sataman kupeessa, helppo löytää. Mä oon nyt järjestänyt sinne pokeria, blackjackia, kaljapingistä, kimppoja, sivareita, grillikokkeja, muuta ruokaa tietenkin tarjolla myös. On eri kisoja ja rafleja, paljon viinaa. Ja on myös alusvaatemalleja. Jostain syystä omistaja halusi järjestää nekin sinne. Pitää se nyt joku show olla. Juuri näin. Ja ne vaan pyörii siis siellä ilmeisesti tarjoilee juomia ja tulee niinku seuraksi. Mä oon aika varma, että nää saattaa olla prostituotuja. Mitä mä mä luin rivien välistä. Niin kaikki on tervetulleet, ovet on auki. Sisäänpääsyä ei ole. Juomat siellä on helvetin halpoja. Me tarjotaan totta kai yleensä aika reippalla kädellä. Niin tästä tulee. Sinne tulee kaikki Tallinnan striimaat, ketä sattuu silloin olemaan paikalla. Siellä on minä, Andy, Tero, Hune. En tiedä Rodesta, onko Rodella siellä jotain. Rodekin on totta kai kutsuttu, Jyppe ja jne. Ihan kaikki, ketä olette seurannut koskaan. Sinä tulet ja myös. Henkka tulee myös. Joo. Ja tästä tulee aika vitun rapea setti. Se on 15 tuntia baarissa. Setin nimi. Jumalauta. Kello 17.00 palataan kentille. Me ollaan täysin selvinpäin siihen mennessä. Jeti tulee hoitaa striimiä siksi aikaa. Kiitos kaikille tästä aamupäivästä ja nähdään pian. Tänään on muuten raflet kello 21.00. Jos missaatte, niin jäätte ilman. Se on nyt, tänään ne on pakko antaa jollekin. Ja juuri sanomme tiedon mukaan tänään on myös pääpäivä. Ei, kun se on huomenna. Se on... Moikka kaikille, aurinkoista päivää. Täällä ollaan taas. Missä mun voittelujen komentaja Andy heräs Suomi-peliin. Pistät sä mulle mobiilepeillä ton rahan, tossa se on. Sä muuten hävisit tän vedon.
Se on ollut tossa Suomi-pelin alusta asti. Sä myit nää mulle eilen näillä puheilla. Me ollaan tällaisella ihanalla studiopaikalla täällä Puenkirolan rannalla. Pysy siellä piilossa vittu. Toi on se salainen. Toi ei enää halua näkyä kamerassa toi tossa. Tämä tässä ei halua näkyä kamerassa, se on piilossa tuolla. Se on ihan resseissä, ei se. Täällä on meidän kesäpiiri. Eli tehdään se esittelee. Meillä on Andy. Ette te tunne. Andy Puro. Kuka sä olit? Milja Ranta. Joo. Niin sä olit se jo. Okei, joo, mä vaan varmistin. Hyvä. Joo. Moi. Meidän teknikko Joona. Ihana työ. Sitten ahkera kuin mikä vittu. Se painanut aamusta asti duuni. Kuka sä olet? Joo, Henkka, morjesta. Mitä muuta sä haluat? Vittu sä oot kun Räikkönen, sulla ei hirveästi ollut sanoja tähän. Hän oli sanoa Sarksis ykköspelaaja. Moikka, kuka sä oot? Moro, Jyri, Kinkku. Kinkku 69. Kyllä, Iika Aito. Sä et tiedä sun koko nimeä edes. Official Kinkku 69. Official Kinkku 69. Hyvä, no niin tulihan se sieltä. Ja morjesta. Ja Kuka sä oot? female Kinkku. Jannika. Jannika, ihan vaan Jannika. Kolvaisella. Tää on tärkeä tietää. Hyvä. Mä oon Eetu Eellä. Hune ja ASD. Hyvää päivää. Vittu sä oot lihonut hune. Joo. Tuli se. No, kaikki tietää meidän punapaviaanin tuolla, se on itsestäänselvyys. Sä et ehkä halua näkyä kamerassa, mutta meillä on aivan ihana tarjoilija täällä. Voi että. Ja sitten meidän Pippi Haupeli siellä. Miniatuurihuski, joo. No niin, sä voit tulla pois sieltä piilosta. Oota, kun mä harkitsen, haluuks mä juoda ketään. Siihen vähän vittu lämpit salmariin vittu ja sinappiin sekaan. Meillä ei ole tarpeeksi Ai tää on ainoa mitä me saadaan. Te rupesitte tekemään niinku ryhmätyötä. Haluatko yhdessäkään tätä? 12 kaikista kaljaa. Mä voin nimittäin, tässä tulee vähän iso tilaus. Joo. Mä ajattelin yhdistää. Eli onko mitään preferenssijuomia teillä? Preferenssijuomia. Oi vittu. Lisää yksi kalja sinne säälistä. Toinen tila oli ihan uskomattomia tyyppejä. Korona. Ei väliä varmaan. Saanko mä yhden lonkero? Ihan originaali. Mä voisin ottaa jääkylmän Jägermeister sote. Vaikka sama. Ja sitten jokaista koktailia 2. Niitä kelkkoja, sauvoja, niitä lumilautoja. Tää on hyvä silleen, anna lista, kaikkea 2. Onko sun lumilautoja? Kaikkea. Ihan kaikki Alkureissu part 2. Mennään syömään. Yllätä. Ville vallattomia. 3 mangostyötä, 3 vodkasoa. Eli mennä koneeseen talliin. Ootteko te käynyt täällä? Mä kävin suunnilleen viikolla samoin. Ketkä haluaa jekkuja? Käsi ylös. Luokkahuone. Meillä on yksi, joka haluaa jekkuja. Mä join jotain niistä. Mä yllätän itse. Mä unohan mitä mä tilasin, niin mitä sielläkin sä lähet tästä. Joo, mä voin hoidata samalla. Musta tuntuu nää käteistä oikein. Nää on tippirahoja nämä, en mä näitä viisi. Tää on tippi ja mä maksan kortilla. Herrasmies. Missä oikein oikeesti. Joo, terve. Mitä kuuluu? Setämies tässä. Kerkulla loppu. Tää on seksuaalista ahistelua tää tällainen. Älä koske mua. Todella. Asia selvä. Teillä oli mua varmaan ikävä, te haluatte mieluummin katsella mua. Mä ainakin. Kuka sä oot? Kuka mä oon? Eli niin kuin taas joku idiootti tuli vielä niin kertomaan, niin mä oon Tismilja. En ole oikein. Mihin toi nimi perustuu? Se
Se perustuu johonkin, mitä mä en ole ollut moneen vuoteen enää, mutta niin. Muistatteko, mitä Temptation Islandin 4. kaudella minä sanoin, kun mä tulin sinkkuna sisään? Arvaa, mitä mä sanoin? Sä panet kaikki, mikä liikkuu Eikä mä sanoin näin, että mä oon empaattinen ja lojaali, mut jäbät flippaa, kun metsä alkaa strippaa. Ei se ole hyvä. Voi helvetti. Silloin mä olin ei mitään tilanne. Ai sä oot tehnyt semmoistakin, missä päin? ympäri Suomea. Mulla oli Gentleman's Clubilla joskus platinakortti. Siellä myös, ja Levillä ja... Me ollaan nähty Soleen siellä, mulla oli platinakortti sinne. Ei me olla nähty. Hänellä ei ollut mitään rahaa, että hän olisi... No, ai mulla ei suhun riittänyt. Vittu mä sain itse coworkereita, voi perseä. Mä oon tänään markkinoinut sitä, että mä oon niinku helvetin halpaa. Tää on niinku riittänyt ihan pari drinkkiä ja mä oon ollut tosi iloinen. Mä oon 2 juomaa tarjonnut sellaisen hyppii syliin. Mitä vittua? Tää oli helppo. Joo, tää oli todella helppo. Mä kerroinkin, että tää on ihan helppo. Mitä Mirja tekee nykyisin? No siis mä oon tantrahieroja, tantraohjaaja ja OnlyFans-tuottaja. Mikä on tantra? No OnlyFans, mä oon kuullut siitä. Mikäs tuolta hetki kun tippuu vapetilta? OnlyFans. Onko se nyt, että sulla on faneja? Niin no kun kaikki tietää OnlyFans. Kuka ei tiedä mitä on tantra? En tiedä mitä on tantra. Onks tää nyt peli? No siis tantrahan on ihan suorastaan niinku elämäntapa, mutta mulle tantra on... Täytyykö sä haltamassa vai joudut niinku työssä, että mä tein sen. Sä et oo legit jotain. No niin. Mä en oo legit. Voi puhua, anna mennä vaan. Okei. Mitä se sisältää? Tantrahieronta sisältää niinku koko verran hierontaa, joka on sellainen tantrisen, eli niinku seksuaalienergian siirtämistä. Se ei ole niinku seksityötä, älkää kuvitella, että mä en myy mitään seksiä, ei mitään sellaista. Mun ex-vaimo yritti aina siirtää seksuaalista energiaa kanssa pois ovesta, mä muistan näin. Ai sä teet samaa työtä, joo, okei. Mä siirrän sitä niinku ylöspäin. Onks he käynyt täällä paljon? Miehillä on silloin, kun ne ejakuloi, niin... Se on syvä kurkku, joo, mä tiedän onko. Kukaan keskeyttää. Anteeksi mummoke, joo, anteeksi. Joo, niin, eli ajatus on siinä se, että Kiva olla jenkikylä. lähdetään vahvistamaan seksuaalienergioita ja kiihotusta, niin tantrassa ajatus on se, että sitä siirretään, eikä kun ejakulaatiossa miehillä energia poistuu ulos, niin tantrassa ajatus on se, että jatkaa liikettä. No, mutta joo, en mä tiedä. Mutta voitte tulla katsomaan ja juttelemaan mukaan muuten näistä aiheista, niin mä mielellään kyllä kerron lisää. Niin, mä löytää somesta sitten näiden aiheiden. Mutta se on sellainen elämäntapa ja rakkaus tarjotaan nautintoa ja rakkautta. Kehon, liikkeiden ja intohimon kautta. Nää jatkat niin kaikki tarvii sitä. Mäkin tarvisin. Mä teen. 7 päivän rännivälipäivä. Mä vaan tarjoan. Anteeksi keskeytystä, toi tuli keskeyttää. Onks tää se ruusu? Ai tämä on typerintä rahankäyttöä ikinä. Sanoit sä, että kun mä ostin teille kaikille ruusut, jäät sä ilman ruusua vai? Kiitos. Saat mun ruusu. Kato, sait 2 vittu saman tien. Jes, ei mitään, kiitti. Typerintä rahankäyttöä. Kyllä. Tämä sun mielestä typerintä rahankäyttöä. Tämän hemulin käyttämään. Mä hävitin 30 tonnia taksin takapenkille. Mitä kuuluu? Mitä kätti? Joo, chatti pyysi varta vasta, että käännetään kamera, että ne näkee sut. Tää on muuten todella harvinainen hetki. Mä ymmärrän. Onko joku lyönyt viralliklipiksi jotain meikäläisen best offeja viime reissulta? Me noudattiin nyt tän eilen, että meikä on aika tapaturma-altis jätkä kuitenkin. Jekkismursu on tippunut Kalliolta ja Jekkismursu on ottanut fightia espanjalaisten katutolppien kanssa ja me vähän pohdittiin oikeastaan sitä, että sitä tossa niin kuin teknikon kanssa, että pitäisikö laittaa semmonen niin kuin Jekkis Accidents-kanava pystyyn, koska on hyvänä Jumila. Sinne tulee todennäköisesti aktiivisemmin videoita kuin Jerkon yhdellekään kanavalle, koska koko ajan sattuu ja tapahtuu, mutta ei mitään, hei mahtavaa, kiva, jos joku haluaa mutkin nähdä ja vielä kivempaa on se, että kaikki on ollut meitä seuraamassa tällä reissulla. Tää on koko ajan ollut jotain kivaa pöhinää. Lauantaina väitän, että tulee koko reissu kovin. Pelihirmuli, ootko valmis jo? Vittu hyvä. Mä en tiedä, mitä mä haluan lukea täältä kohta. Mä luulen, että kohta lukee Subikeen kommentteja tossa chatissa muutama kappale. Sekin voi olla, joo. Vaimo on siellä. Jekkiksen Accidental Shortsit. No, sanotaan, että jos jollain saa
miljoona tilaajaa, niin niillä varmaan. Ai perkeessä noin leveä se kamera, morjesta vaan. En mä tajunnut, että mäkin näyn siellä. Mä en tiedä kumpaa mä hyväilisin täällä seksuaalisesti kovasti, mutta otan vaan molemmat haltuun. Ihana meininki täällä. Fake taxi. Laitatko teknikko laitatko liven kiinni? Tässä oli. Meillä oli yksi OnlyFans-kämppä tuossa vuokralla vartiksi. OnlyFansia. Meillä oli vartiksi vuokralla tossa. Anna vielä minuutti. Siellä oli se BDSM-luola. Anna vielä minuutti. Vittu sä oot jekkis kuuma. Koko chatti pitää käteen, kun ne kattoo sua. Mitä täällä tapahtuu? Minuutti on liian Kun mä oikeesti tiedän, että onks tää YH-mamma Tiina 30 niin mä veikkaan, että se on mun oma puolison salakäyttäjä. En mene helppoon. Sori Suvi, mut et saa. Hittukaan. Et saa. Mein yleensä aika helppoihin, mutta tähän mä en mennyt nyt tällä kertaa. Ootteko muuten nähnyt, meillä on täällä seurueessa yksi todella komea viiksimies. Se on mä. Toi jätkä osas viimeksi 7 vuotta sitten laskee 9 plus 4. Itse voit kosketella toisen rintoja tolla tavalla. Sori! Se oli vaan reaktio. Vittu kun on taktinen jätkä. Siis se käänsi kameraa, että se pääsi sormittaa. Ihan ihme jätkä. Mitä helvettiä? Morjesta kaikille, joo. Ei olla mailla kädessä siellä, niin mitä sä huutelet? Ei se näe kamerassa. No ei liekkää, mutta... Morjesta. Hänestä tavoittelin. Olis te kiva Jekkiksen kanssa? Kaikki pystyy. Vittu, voitko näyttää Jekkistä? Voitko näyttää Jekkistä? Nyt on minä ja Joona täällä. Näytä Jekkistä. Meitä. On nähty. Se on meitä, ne kaipas. Joo. Ollaanhan me nyt niin saakeli. Nää on tuttuja minuutteja. Henkankin subotoneessa joskus joku sanoi, että voisiko Jekkis ottaa vaan sen kameran ja lähteä. Mä muistan, että me oltiin jossain baarissa ja vähän otin se sun kameran. Mä olin, no itse asiassa tää on hyvä idea. Voidaanko toi Nenonen jättää tonne baariin itekseen, jos mä otan tän live haltuun. Kato Kristi Jekkis oli oikeesti aika bileissä, että joo, että voitteko sanoa kuskille, että mennään mukulakiviä pitkin? Siitä silleen, ja kyllä mä mietin oikeesti, että mitä jos mä vaan lähtisin tästä, jättäisin äijä feelgoodiin istuun ja seuraava puoli äijä, katsotaan kun Jekkis on Shangin lautalla, niin se on mukulakiviä pitkin vaan. Mikä siinä on, että lyö yhden naaraan tähän porukkaan, niin homma menee näin levottomasti? Aivan levottomasti. Chatti ei osaa yhtään käsitellä sitä, täällä on yksi nainen. Siis kyllä, ne on tottunut vähän niinku mun naamaa. Jerkko joutui... Mä en sano, että saatiin just upgrade, mutta siis... Meillä on kova kilpailu kyllä, kumman naamainen kattoo mieluummin. OF Tantra suihkusta ja ruutu. Aivan vitun loistavaa. Hyvä chatti. Hyvä chatti. Hyvä chatti. Suihkuttaja is here. Monestiko kampaat noita viiksiä päivässä? En kertaakaan, mulla on tämmönen tekniikka. Mitä Vittu mun tekis kyllä mieli ehkä ensimmäinen hiippailla Jerkun pakuhuoneeseen vetäis ton OneBladeilla vaan silleen noin viikset one by one. Kolmella kivalla tää on ainoa joka on maksanut. Tää on niinku se... Mä en ollut se mikä maksanut. Ai maksat sä mulle? Vittu Jerkku, mitä sä olet niin saatanan halpa. Näistä viiksistä? Joo, kyllä he siis. Näitä kutsutaan klitoriskutittajiksi. Niin. Markkinoilla. Tostahan maksetaan Bossin uusi tuote. Paljon. Niin, Jerkku, tässä on nainenkin tää kohti, että hei, haluatko sä jotain klitoriksen kutituskeikkoja? Vaadin Joonan kamera. On rahaa tarjolla. Moi saatana. Eikä siinä mennä kaikki. Ihan liian pitkä jono tällä hetkellä asiakkaassa. Mä tiedän. Joo, vittu kun mä herään joka toinen arkipäivä siihen, että joku soittaa ovikelloa ja... No vaan Snorlax? Mikä järkytysten mastiskaan. Squirtle. Toi on oikeesti leikisti tapahtunut. Tehdään näin päin. This bedroom, you go there. Oi vittu, mitä juttuja. Jep. Tiedätkö, munkin setämiesenergia alkaa tippua tarpeesta. Alkaa loppu kesken. Oliko sulla kohta lisää viinaa, niin se setämiesenergia lähtee taas täyteen nousuun siellä. Jekkiksi setämiesenergia alkaa olla maksimissa. Ihan kyllä. Paranee koko ajan. Mulla on kaikki aika maksimissa täällä niinku boksereiden. Mut kai sulla on kiva, eihän se... Mulla on aivan sä voit ihana. koska Joona alistaa. Kiinni ja sit hiljaa. No joo. Tää on aika hyvä. Mulla on niin hauskaa teidän kanssa ja se riittää mulle. Mä oon aika rehellinen siinä mielessä, että jos sä vaan tarjoat ton sun klitoriskutittaa mulle illalla, niin mä oon ihan tyytyväinen. Mitä vittua? Tää ei ollut muuten kaupan. Ja tää on muuten striimissä. Mä olen mukana. Eiks tää kelpaa? Ei nää baby. Mut kyllä sä oot illalla jo kasvanut sen verran, että riittää. Siis nää... Mä kertoin, että mä oon illaks 3 kertaa tuhemmat kuin Jerkulla. Niin, sitä mä tarvitsin. Anteeksi taksikuski, saisiko johonkin viiksen kasvatus?
butiikkiin hakemaan tai superhyödyä. Espanjassa löytyy apteekista ihan mitään vaan. Ai vittu, mä en Mitään hajua olla lähelläkään. Voisiko saada Viiksit? Ollaan. Huuksi on ihan tossa Ei, vieressä. kaikki on mahdollista. Missä me ollaan? Ei mitään hajua. Mitä vittu tapahtuu? Oletko nyt lähdössä? Jäädään ulos ja katsotaan missä olemme. Kukaan ei tiedä muuta. Elämä opettaa. Elämä opettaa. Huuksi oli tossa. Tai restaurantissa. Mun mielestä se oli tuolla päin, kun me käveltiin. Vai ei vittu, itse asiassa taitaa olla toskin päin. Vittu, me käveltiin tästä just me tultiin tähän samaan kohtaan Boltin Hanssin kanssa. Olette Huuksin vieressä, silloin kun me tultiin tonne Raflalle. Tai Reflalle. Tulitte Reffalle ja tulitte taksilta. No kun vittu, info oli striimissä, että tullaan Huuksille. Ei saatana, mietit. Missä se huuksi on? Mun mielestä se on tossa. Mun mielestä se on tuolla päin. Selvitään. No mennään nyt tän dieneen. Joo, se on tästä kun mennään tonne päin, niin se tulee vastaan. Miettikää Kuvas vähän tuota kuorma-autoa. Siellä on kyllä eri tason perversiot käynnissä. Sä haluat nähdä tätä kuorma-autoa. Vittu, mulla on nimikin. Mitä nyt taas? Miettikää, että tässä on juttu, kun tulee yksi tyttö striimiin, niin tässä on meidän meininki. Miettikää, kun nämä toteuttaa se idean, että Jerkutus ja 10 somevaikuttajatyttöä, erilaisia nuoria neitä ja tulee mun kanssa yhteen villaan. Historian Palkintoja lyödään ja mitä sä luulet, että siinä käy? No, Tää on bachelori. chattihan sekoo. Kyllä, chatti Historian nopein kickstream. se No, kuvitellaan, että tää ilta tulee ensimmäinen olemaan nainen, joka järkeä tota, että tää ei jos mä oon toimi teidän kanssa tuolla altaalla hengailemassa. Niin... Siis tää tulee menee silleen vähän... Mä oikeesti, mähän on ihan kilttityttö, niin musta on jotenkin niinku hämmentävää. Niin. Chatti jotenkin niinku pysty käsittelemään sitä. Että... Siis pervers. Mä vaan yritän niinku hengailla poikien kanssa ja yritän niinku sulautua tähän teidän semmoseen äärimmäisen jätkägeimiin. kristitty muija susta tulee mieleen jo. Käyt kirkossa sunnuntaisia. No en mä ihan sitä pysty allekirjoittamaan, mutta mä kiltti silti on ihan silleen... Tulee tantra ejaculaation aika saatanasti. Hyvä Jubi. Tantrassahan ei ejakuloida, että hei, pidetään mielessä. Mulla käy. No kun saataisiko Te me vaan istuitte siinä. Ei, mutta mä teet näin, kun nää kääntäis vaan niin. No Käy. niin me ajateltiin. Tehdään se. Jääkö tuohon liian vähän tilaa, että tulee omistaja taas valittaa niin kuin edellisessä paikassa? Että jääkö liian vähän kävelytilaa? Helpommin saa anteeksi kuin luvan. Eli mun mielestä vaan yhdistetään. Sä oot kokeillut analiseksiä siis. Myös vielä! Siihen loppui se pöytiä sieltä. Tämä taitaa aika hyvä tässä. Oi vittu joo. Meitä ei enää kutsuttu. Ei se halunnutkaan enää yhdistää pöytiä. Se pyyntö tuli ja meni. Joo, ei tarvikaan ruveta jumppaamaan yhtään. Saadaan pitää nakapöytä tässä ihan omalla puolella niin sanotusti. Ne yllätään. Jerkko kun voittaisi Lotossa 7 oikein, niin mä veikkaan, että se onnistuu loukkaamaan siellä Veikkauksen toimistollakin näitä ihmisiä niin pahasti, että ne ei anna. Can we combine the tables? Can we turn? Nyt kelpaa laittaa pöydälle. Ei vittu, mä en koske noihin. Ei mitään, ruvetaan duuniin. Se ei potki kovin, se potkii kauan. Ei tässä koko iltaa aikaa saa. Okei. Aloitit sä jo? Onko sullakin niitä tulisimpia siipiä? Maistoin sitä kastiketta isoa. Maistoit sä sitä jo? Oh my god. Älä vielä maista. Ei mä pysty syömään. Mä kuvaan sua ihan kohta. Mä katon kun tää tuhoaa näitä. Joo vähän hei vettä päälle. Onks tulista? Tuu neuvo. Ei ja vesi pahempi. Joo, toi sopivasti. Ethän sä nyt vittu tolleen noit vois syödä. Koko suu. Oi. Oho, lähti ehkä vähän rajusti liikenteeseen muuta. Aika on raju. Ratsaa vähän silmiin, sulla on jotain tossa. Älä koske silmiin, sä rupeat itkevään. Siis saat sä oireita, kun sä istut vieressä. Ei vaan mä maistoin tuota kastiketta. Sä maistoit? Heikka, rupesko itkettää? mulla on nenäkalat. Jos Henkka syö noit 8, niin sä vedät Teemon tatuoinnin. Joo, mä otan Teemon tatuoinnin. Noniin, joo, ei tässä paineita. Siis tohon. Henkka, hei. Sulla on vielä 7,5 jäljellä. Pilata mun makua. Meillä on muuten pitu huono tilanne. Se tarjoilee, kun se otti sen ladurin. Se vaan meni jonnekin. Taustan mä lähdin, laittoiko latautua. Äsken sanoi, että the cable has been plugged in. On seinä. Älä. Ota.
Syö eka ne omat ruuat. Mä sanon sen, että mä otan sitä, että just teitä omat tulee. Meillä on vittu 4% akkua. Mä nyt yhden vastaan. Kenen muu? Henkka, me tehdään nyt hätätilanne liikkeitä. Ota noin vitu siivet siitä, me mennään sisälle. Tätä ei voi missaa. No kun vittu täällä osaa jätkät laittaa seinään niitä satana latureita. Toka paikka peräkkäin. Aja, maistuuko sulle vai? Yritit sä? Et sä syö enempää? Eikö se Anssi ota? Mä oon sitä Hui! mun tuliset siivet. Ottaa vähän syliin, mutta ei tää nyt niin pahaa. Voi vittu. Mulla on kato toi hot garlicki tulossa itselleni sen ekan. Imaset tosta. En vittu koske. Imaset tosta. Kato tota jätkää, mitä vittua? Onks tulista? Kyllä tuliset pippurit täytyy sanoa. Mitä vittu jengi valittaa? Voitteko te venata hetken? Mä käyn lataa vähän akkuu tähän. Mä haluaisin näitä kasvatuksia näihin. Vittu nää hengiltä kaikki. Mä en muuten koske noihin. Pakko hei. Ai Henkka lopetti. Vittu tää menee ihan perseelleen. Voi vittu, me loppuu akku, tiiätsä. 2 paikkaa peräkkäin, missä yritetään saada puhelinta lataukseen. Ne laittaa sen lataukseen. Eikä oikein this somewhere. Ne joutuu syömään uudelleen. Ei mitään, nyt on kamera tässä. Kerrotko fiiliksistä? No ei vittu varmaan syö toista vittu. Söit sen Jerkku yhtään? Häh? Söin joo, mä söin 3 joo. Ihan Mä soin, mitäs monta sä söin? Yhden, mutta Venä mä otan yhden uuden. Mä syön ton paskan tosta ja mä otan ainakin... Joo, mä maistelen noita. Vittu. Juontaja ottaa kyllä testiin. Mut meillä on, mua alkaa vähän huolestuttaa, koska te selvästikin ootte kokeneita konkareita. Ja mulle taas mamanuudelien chili on liian tulista. Sä olet töissä tänään, sä joudut teippaamaan vähän nännejä. Pärjäät sä tässä tehtävässä? En mä tiedä, mä yritän pärjäädä. Se pärjää. Tarvitaan vasta teippiä. Hyvin sä Miten sä näytät vähän noin innostuneelta? Miten sä näytät vähän iloiselta tällä hetkellä? Kivoja työtehtäviä. Vittu mitään. Ihmeen jätkä. Se on nyt siellä kaupassa. Paskateippiä. Sitä jää läpi, niin se riittää. Noni, joo. Mä en tiedä kikisääntöjä, mutta kai toi... Sun pitää teipata rööri kiinni ja... Sähköteippiä. Sähköteippiä. Eikö se... Aika hyvä. Okei, eli... Okei. Saanko mä kuvata ton Joonan ilmettä, kun se tulee pois teippaamasta? Sä pääset teippaamaan vähän tekniikkaa. Näytäpä vähän. Se on muuten helvetin hyvä. Toi aivan se on täydellinen. Voi vittu. Thank you. Okei. Kai sä selitit silleen, että hei mun pitää teipata yhden naisen tissit. Okei, hyvä, joo. Mä selitin sen homman silleen, että se on mun nänneillä. Joo, no sunkin nännit pitää itse asiassa peittää. Hyvä, joo. Pääsy kalikoita. Et varmaan. Mitä vittua? Minä laitan. Onks mä täällä almuilla? Kivekseni Mä oon ainakin.